Tervehdys tiistai. Ollaan pikkusten kaa päästy liikenteeseen. On vähän vaikeeta työntää näitä, kun ne jurruttaa täällä osittain lumeessa. Moi! Ja painava, mitähän noista penskoista tulisi. 30 kiloa lisää työnnettävää. Ja ei ne viihdy tuolla. Koko ajan vinkuvat poikke. Mutta jonkunnäköinen pikkukävelylenkki teen ja annan sitten kävellä lopussa sitten näiden pikkusta. Täällä on tosiaan melkein nollassa. Olisiko ollut 0,5 astetta pakkasta. Pikkulenkki käy vaan tekemässä. Sitten saavat tuosta postilaatikolta kävellä, jos haluavat. Kuuma meinaa tulla toppatakki päällä, kun on niin lämmintä. Eilinen postikin oli täällä. Nyt lähdetään köpöttelee kotiin. Aurinko siellä jossain yrittää vähän pilveraossa. Näytän teille, mitä me saatiin eilen illalla siinä iltaulkoilun aikana aikaiseksi. Meillähän on tuon verran puita enää, niin mies toi peräkärrillisen noita lautoja, niin me saatiin koko tää alue tästä. Nuo on tuota kuivamassa, nuo puuttus, nuo oikeat halot. Mut kaikki nämä lautahommelit, niin saatiin nyt sitten siihen puita. Noi jäljellä olleet puut, mitkä oli siellä takana, niin ne ei olisi riittänyt koko lämmityskaudeksi, koska pahimmissa skenaarioissahan lämmityskautta on jäljellä vielä 5 kuukautta. Olen joskus jopa kesäkuun puolella joutunut lämmittämään vielä leiviuunia. Tästä ei tästä Suomen kesästä, kun etii. Niin me tehdään silleen, että minä syötän sitä lautaa, mies leikkaa sirkkelillä ja lapset kantaa liiteriin sitten. Ei ne aina niin innokkaana ole tekemässä noita hommia, mutta ei siinä nyt mene kuin se apauttia tunti, että saadaan se peräkärrillinen pilikottua ja kannettua tuonne liiteriin. Et aika kylmä talo olisi, jos ei olisi polttopuita. Ja huonot löylyt tulisi saunasta, jos ei olisi puita. Niin ollaan sanottu, että kyllä se vaan kannattaa osallistua näihin perheen yhteisiin hommiin. Että on lämmintä kotona ja sitten pääsee sinne saunaakin. Joo. Täällä on kyllä niin ihanan lepposa sää, semmonen. No, kaikki lumet on puista, niin kuin näkyy, niin ei ole enää luminen maisema, niin kuin tuolta puista. Että kyllä tää, kun melkein plussalle kääntyy, niin lähtee noi lumet poikkeen. Huvittaa, tossa on mennyt jänis ja meidän koiratarha on tuossa selän takana. Niin huvittaa, kun meillä on tuommoisia pihajäniksiä, että ne käypi meidän hurjien jäniskoirien apajilla täällä pyörivät. Mutta myöpäs täällä puuhaillaan vielä jonkun aikaa pihalle ja lähdetään sitten syömään lounasta. Mukava seurata näiden pikkusten touhuja, kun ei tarvi kovin häppöisiä juttuja olla, mistä ne keksii aina tekemistä.
Tässähän ne energiat kuluu, kun ne nousee koko ajan tänne ylös ja sitten ne laskee alas, niin luulis nukuttavan kohta. Nui. Aha, nyt mennään juosten jo. Häivähdys sinistä taivasta. Muuten, no, alkaa vähän selkiintyä. Eilistä kinkkukiusausta lounaaksi. Kylläpä tässä, kun ympärillensä vähän kattelee, niin voi taas todeta, että oispas täällä työn sarkaa. On taas pyykit, eilisiä niitä pyykkejä, mitä eilen tittis syö vielä tuolla. Niin eiliset pyykit, mitkä minä pesin, niin nehän odottavat täällä. Yllättävää. Vilttejä siellä, vilttejä täällä. Olkkari on ihan jees, ei mitään paniikkia. Ihan tavallista elämää, mutta keittiö on taas vähän niinku... Mies laittoi aamulla nimittäin tuon tiskikoneen päälle, niin se oli vielä päällä sit kun mä heräsin. Mä yleensä siis sitten kun on herännyt ja juonut kahvit ja näin, niin mä tyhjennän tuon tiskikoneen. Mutta nyt se oli päällä, niin en voinut sitä tehdä ja nyt olisi sitten sen aika. Eli en ole tätä keittiöä tälle aamua siivonnut ja siltä se näyttää. Joo. Imuroja pitää, etteinen pitää imuroja ennen kuin minä otan noin kaksosten rattaat tai noin tupla rattaat sisälle. Ja. Lattialla on ruokaa. Ihanaa. Semmosta. Ei taas äiti-ihminen kerkiä elää huuda, odota, niin ei kerkeä äiti-ihminen nyt taas laakereilleen jäämään. Pyykkikonekin huristelee, tai on pessy jo, mutta toi kuivasrumpu on vielä ohjelma kesken, niin en pysty vielä vaihtamaan uutta koneellista kuivasrumpua. Mikä siellä on? Siellä on se raktori. Raattori tuli varmaan hakemaan niitä paaleja tuolta. Joo, noita paaleja tuli hakemaan tuolta, niin se joutuu auraamaan siihen alueen.
Läksyjä, läksyjä. Mä tikkaan. Välipalaa ja totta kai kahvia. Vielä pitäisi tuo jaksaa tehdä ja kellohan on vasta vailla 3, että eihän tämä päivä vielä pääty. Alkaa vaan väsyttää päivän puuhat jo. Voisiko äitikin nukkua päiväunet? Pikkuneet ei heräisi tuossa justiinsa. Kello on 3:20 ja mä sain just tehtyä ne pyykit. Äsken tuli kutosluokkalainen kaverinsa kanssa tänne, söivät välipallaa. Ja mun pitäisi ruveta tekemään makaronilaatikkoa. Iltapalaksi oli tarkoitus, että olisin tehnyt sämpylöitä, mutta nyt on energiatasot rupeaa olemaan siinä 145 on aktiivisuusprosenttia. Ottakapas. Tuon verran on askeliakin jo tänne. En usko, että jaksan niitä sämpylöitä enää tälle päivään ruveta pässäämään, mutta se nyt ei ole maailmanloppu. Muutakin voi syödä iltapalaksi. Nyt mä rupean tekemään sitä makaronilaatikkoa ja sit varmaan pitäisi juoksuttaa noita pikkusia vielä ulkona tänään, eli vielä ulkoilua ja ennen nukkumaan menoa ja näin. Mutta palataan huomenna taas uuden vlogin pariin. Eli nyt mä sanon, että kiitos kun katsoit ja moikka!